Tuplaviitta vastaan mennään siirretyn rangaistuksen aikana. Kakko hakee itselleen tilaa. Ei lähde kuitenkaan höntyilemään. Björkstrand laukoo ja laukoo tarkasti ranteella kiekon sisään. TPS johtaa 1-0 maalintekijänä Patrik Björkstrand. Kauden 4. maali. Tanskalais-yhdysvaltalainen hyökkääjä napauttaa tämän ottelun avausmaalin. Ja kyllähän se syntyy siitä Kaapo Kakon loisteliaasta esityöstä. Hän pitää kiekkoa pitkät ajat. Ensin hankittua sen rangaistuksen ja siirretyn rangaistuksen aikana tämä syntyy. Ja kyllähän Kaapo Kakkoa on tällä kaudella todella paljon joukkueet joutuneet rikkomaan. Budish, Virtanen. Sitten on Ekkesto, oli Jonsson ja sinne uppoaa! On komea sommitelma ja tämä peli on 2-0! Kerrottakoon samalla se, että Eetu Laurikainen on tilanteessa loukannut itseään ja makaa jään pinnassa. Sinne tulee nyt huoltohenkilökuntaa paikalle, mutta täällä maalijuhlat ovat käynnissä. Hetken päästä nähdään siinä Ekeståhl Jonsson maalia tehdessään ajautui voimakkaasti päin Laurikaista. Ja totta kai tässä nyt on kaksipiippuinen tilanne siinä mielessä Turussa, että riemukkaat juhlat käynnissä, mutta samalla on kyllä mielenkiinto ja huoli siitä, että mikä on Eetu Laurikaisen tilanne. Mutta tässä nähdään tuo maali. Virtanen antaa sinne puolustuksesta nousseelle Ekeståhl Jonssonille. Ja Ekeståhl Jonsson tuikkaa kiekon sisään. Ja Laurikainen näyttää siltä, että pystyy peliä jatkamaan. Ekeståhl Jonssonille kauden toinen täysosuma. Ruotsalaispuolustaja takarautaa taidokkaasti. 42-vuotias konkari näyttää, että pelisilmää löytyy. Aukela torjuu kaikki, mutta ei torju enää. Onko se Erik Perin, joka sen lopulta sinne kiskaisee? Sillä ei ole mitään väliä. JYP tulee maalin päähän, kun 2:25 jäljellä. Ja kyllä se taitaa olla niin, totta kai, että täällä Turussa Erik Perin juhlaottelussaan numero 600 tekee maalin ja iskee JYPin isku etäisyydelle. Kauden 5. maali, maalin tekijänä Erik Perin. Ja tässä se tulee. Pitkä on painostus. 6:5 vastaan. Mikko Kalteva laukoo. Haukkelan torjuu. Irtokiekko on yksi yritys ja toisen yrityksen Perin niittaa siitä maalin edustalta ohi Henrik Haukkelahdin. Tämä peli on 2-1. 600. liigaottelu ja 179. täysosuma.